hukkaa siinä pelivälineiden. Ja se seuraavaa syöttöä ja vähän tulee kiireä, nyt on Lojikolla siinä loistopaikka, mutta ihan ei Kiviranta tähän enää ehdi. Tämä on tämä HJK:n korkea ja ärhäkkä pressi on tuottanut KuPSille ennenkin vaikeuksia ja tässä nähtiin kyllä. Juurikin näin ja voi kuvitella, että se ehkä se ensimmäinen maali kun tulee, niin sitten saattaa vähän enemmänkin kentällä alkaa tapahtumaan. Ja kun sieltä kaukaa laukaus ja ylärimaan osuu, uusi paikka Kalske vetää, mutta ei kunnolla onnistu se yritys lähellä. Tässä nähtiin sitä Jenna Topran hyvää laukaisutaitoa, että pystyy itselleen luomaan paikkoja laukumaan myös tuolta kauempaa vaarallisesti. Siitä ei jää vaparia vihelletä. Kalske pelaa keskustaan Salmi. Ottaa siinä puikottaja Begolilta ja sen jälkeen Enkilä loistava liuku ja ehtii tähän palloon. Ja sitten on Topra laidalla menossa. Porukkaa on siellä boksissa. Sieltä tullaan. Tulee Lindström, mutta pusku menee maalista yli. Niitä on tehtailut kyllä Ruotsin urjan määränä. Kun nyt sitten Hartikaiselle laidalle lähtee siitä haastamaan Kalsketta, pääsee siitä aina boksiin asti, kääntää siihen eteenpäin ja se menee maaliin! Se menee maaliin! Anni Hartikaisen tarjoilu ottaa siitä kimmoketta Kalskeesta ja se painuu etukulmasta ohi Annika Laihasen ja Kuopion palloseura johtaa tätä peliä 1-0. Tässä nähtiin sitä Anni Hartikaisen vaarallisuutta, että vaikka hän kuljettaa kovalla vauhdilla, niin hän pystyy myös käyttämään käsiään, suojaamaan palloa ja sitten pelaamaan loppuun asti tilanteen. Että vähän oli myös onnea matkassa tässä, mutta kyllä oli hyvä suoritus Anni Hartikaiselta. Tässä vielä uusintana, sieltä vaan röyhkeästi ohi Kalskeen ja hakee sitä syöttöä ja siinä vähän onnea matkassa, kun Kalskeen jalan kautta kippuaa siitä etukulmasta sisään. Vieruskaveri siirtymään oikeaan paikkaan, että hyvin toimii tällä hetkellä KuPSin puolustus. Hartikainen vähän siitä lipsahtaa, nyt olisi sitten Kalskeella vähän mahdollisuutta käydä vähän hakemassa kuittia tuohon äskeiseen epäonniseen kippokkeeseen ja lähellä on, että Kalske laittaa pallon takayläkulmaan, mutta kiertää kuitenkin niukasti maalista ohi. Hyvä, kun mä pääsin just sanomasta, että hyvin toimii KuPSin puolustus ja sitten saman tien ollaan toisessa päässä, kun Anni Hartikaiselta vähän tonne kimpoaa pallo, mutta hyvä suoritus Lotta Kalskelta, hyvä yritys nostaa tonne takakulmaan. KuPSille paikkaa iskeä sitä seuraavaa maalia, ei kuitenkaan tällä kertaa tulisiko sitten tästä jotain, kun Silva Santos siinä on. Atto rauhassa, hän nostaa pallon boksiin ja nyt päästään siinä syöttelemään keskenään boksiin sisällä. Sen jälkeen Hartikainen pelaa siihen vielä ja nyt on Rotsi sellaisessa paikassa, että nyt pitää laittaa ja niin laittaakin Kentsäänä Rotsi 2-0, kun reilu puoli tuntia on Olympiastadilla pelattu. Ja kyllä se tuossa heti näkee, että jos Rotsi saa sen tollaisen paikan, niin pallo on yleensä aina maalissa. Kyllä, Kentsäänä Rotsi sai pallon tuonne boksiin sisällä ja ehti vielä ottaa haltuun ja vähän asetella tuota palloa. Ja tosiaankin hän on sellainen pelaaja, että jos hänelle antaa noin paljon tilaa ja noin paljon aikaa, niin kyllä hän yleensä laittaa siitä pallon maaliin. Että nyt vähän nukahtaa HJK:n puolustus ja siinä oli vähän sitä sekoiluakin ennen tätä maalia, niin kyllä KuPS näistä rokottaa. Aikaa myös muille siirtyä sellaisiin sopiviin paikkoihin, johon sitten pelivälinettä tarjoilla. Sen jälkeen Nurmelalta vaikeaa syöttöä. Nyt on Rotsilla seuraava paikka luvassa. Hakee sieltä laukausta ja laittaa 3-0. Kentsäänä Rotsi, kun kohta 44 minuuttia on pelattu. Ja Kuopion palloseura 3-0 johdossa Helsingin Olympiastadilla Suomen Cupin finaalissa. Nyt oli, jos oli äsken HJK:lla hyvää prässiä, niin nyt oli kyllä KuPSilta erinomainen prässi. Siinä oli vaikeassa tilanteessa HJK:n pelaajat. Maria Ruut oli noussut ylös linjasta tukemaan tota hyökkäämisen aloittamista ja sitten saatiinkin katko ja siitä Kentsäänä Rotsi. Vau, mikä laukaus. Boksin ulkopuolelta tonne ylänurkkaan hallittu nosto. Se olisi hieno juttu, jos nähtäisiin ihan kunnon sellainen jännitysnäytelmä ja vielä HJK tästä pystyisi nousemaan, mutta nyt näyttää kyllä todella hankalalta. Toki 45 minuuttia on tosi pitkä aika. Nyt tulee kuitenkin KuPS jo seuraavaan hyökkäykseen. Ja Rotsi ja kumppanit ovat siellä ylhäällä valmiina ja nyt päästään sieltä tulemaan. Ja päästään tulemaan aina maalille asti ja sitten on Hartikainen, mutta lahittaa tyhjästä ohi. Lähellä oli 4-0 maali Kuopion palloseuralle tässä finaalissa. Nyt on kyllä HJK aikamoisessa pyörityksessä, että nyt tulisi hyvään
hyvään vaiheeseen HJK:lle tämä tauko, että he pääsis nyt tästä pesukoneesta ulos. Tuonne hän muille pelaajille ja sitä kautta sitten hommaa vähän helpottamaan. Topra jatkaa siitä eteenpäin. Lindström ja sitten pallo siitä pumppii. Lindström, pääseekö vielä vetämään? Sinne iskee sitten Sireen voimalla ja saa tämän tilanteen tyylikkäästi hoidettua. Santamäen pitkä avaus siitä lähtee. Vähän roikkuu siinä rajassa Krögerin paidassa. HJK pääsee riistämään pallon omalle joukkueelleen. Siitä Salmi lähtee eteenpäin ja sen jälkeen Lindström. Nyt on paikka iskeä ja siitä pomppii ja ei mene maaliin. Seuraava paikka ei mene. Ei mene. Niin lähellä käy, että HJK kaventaisi tässä pelissä, mutta ei onnistu. Kyllä nyt on vähän huonoa tuuriakin HJK:lla. Siinä oli ensin Enkkilältä hienosti aavistettu syöttö ja siitä päästiin rakentamaan. Kun seuraava paikka tulee Lindströmme, mutta ei onnistu. Nyt on kyllä HJK:lla hyvä drive päällä. Että nyt selkeästi on ollut hyvä, mikä sitten olikaan, oliko palopuhe vai mikä siellä kopissa. Mutta erilainen HJK on nyt kentällä. Tuossa vähän katsoin, että siinä olisi ehkä Kivirannan kannattanut antaa, että Topra, joka tuli sieltä taustalta, olisi päässyt suoraan juoksuun siitä laukomaan. Seuraava kulmanpotku kohtaa Kuopion Palloseuran osalta ilmassa. Nailon vartin päässä se Suomen Cupin voittaminen, kun sieltä tulee ja menee siitä maaliin edestä. Ja saadaanko sieltä laitettua? Saadaan laitettua palloa maaliin ja peli 4-0. Ja kyllä tässä täytyy sanoa, että kyllä tämä nyt se ratkaisu tälle pelille viimeistään on. 78. peliminuutti käynnissä ja Kuopion Palloseura kulmapotkuneen siitä. Isketään nämä palloa maaliin ja lukemat 4-0. Ja sitten seuraava paikka, siitä pääsee Arjo katkoon. Hakee siitä syötön ja Rotsi. Onko tässä sitten 5-0? Sieltä viimeistely ja pallo maaliin. Kauaa ei mennyt edellisestä. Rotsi neljäs maali tähän peliin ja Kupsille jo 5-0 lukemat. Älytön peli. Älytön peli Genshana Rotsilta. Yhteen matsiin ja vielä tällaiseen paikkaan Suomen Cupin finaaliin. Mättää 4 maalia. Niin, vähän sanattomaksi tässä jopa jää, että kyllä tässä myös oli nyt HJK:n puolustukselta lipsahdus. Se tietysti hieno asia, että HJK:n nuo nuoretkin pelaajat pääsevät niin sanotusti aistimaan Olympiastadionin tunnelmaa tähän viime minuutelle. Arjo seuraavaan tilanteeseen, Savolainen on siellä keskellä. Tulee myös muita pelaajia apuuneen. Silva Santos lähtee itse siitä kokeilemaan. Laukaus lähtee ja tolppaan osuu. Tilanne edelleen jatkuu. Syöttöä keskelle ja siitä uusi paikka, mutta sen Laihanen hoitaa. Ja näin puhaltaa Liina Lehtovaara pilliin. Tämä ottelu on pelattu 5-0 Kuopion Palloseura juuli tämän kauden Suomen Cupin voittoa. Ja sieltä heti Pitkäsen luokse rynnätään alamaan tässä kohtaa. On kyllä hienoa maalivahdille, että onnistuu tällaisessa paikassa ja tällaisessa pelissä. Ja hienoa, että muut pelaajat antaa siitä tunnustusta hänelle. Nolla peli tänään ja pari erittäin hienoa torjuntaa maattui. Ja sitten Genshana Rotsi nostaa pokaalia Kuopion Palloseura Suomen Cupin voittaja mallia 2023. HJK:lle se toinen pettymys ei tänään riittänyt. Ja Tina Turner soimaan ja vuoron perään sitä pokaalia nostamaan. Hartikainen seuraavana siinä vuorossa. Näin nopeasti Pauliina mietti sen tuossa ennen peliä ja hän sanoi siinä, että nautitaan tänään. Ja siltä se kyllä näyttikin, että Kupsin pelaajat tänään nautti pelaamisesta. Ja nyt se näyttää taas siltä, että he nauttii tästä hetkestä. Mä sanoin, aina hienoa nähdä niitä tunteita, ilon tunteita ja ylipäätään tunteita urheilussa.
kuuluvat siihen ehdottomasti. Myös Emma Santamäelle ensimmäinen cup voitto hänen urallaan. Niin itse asiassa taisi olla, että KuPSilla oliko siellä pelaajista ketään.